Tulin yllätysvisitille. Parjasia. Näytätkö minä 50-vuotiaalta? Ei. Kun sinä näytät nuorelta Marlon Brandolta. Musta tuntuu, että ulkona joku seuraa mua. Hei! Mitä te tarkoitatte? Kuka teitä seuraisi? Mä vaan olen näin avoin. Sen takia mä aina joudun kaiken maailman ikävyyksiin. Tämä on ainoa maa koko maailmassa, missä on enemmän aviorikkoja kuin lukutaitoisia. If you want another kind of love, well I'll wear a mask for you. And if you want a partner, take my hand. Or if you want to strike me down in anger, well, here I stand. Nyt alkoi särkeä päätä. Sinä se sitten osaat valita ne naiset. I'm your man.